vaikka me ollaan koko ajan tähdytty siihen, että me niin sanotusti tehdään itsemme tarpeettomiksi tiettyihin tilanteisiin, niin ihan liian paljon, ainakin mä henkilökohtaisesti vielä totta kai pitää olla vielä semmoisia opettajajohtoisia juttujakin, että se ei tarkoita sitä, että pistetään kaikki, mutta että liian usein mulle tulee semmoinen olo jonkun jutun jälkeen, että miksi mä en tehnytkään tätä näin, että mä olisin vaan tehnyt noin, en osannut tekemään kuin se, että nyt niin kuin... Sen takia, että olisi tietysti ihanteellista, jos meillä olisi vaikka 40 vuotta olla samassa tilassa. Niin, että silloin niin koko ajan tulisi se palaute, että me voitaisiin tehdä niin kuin enemmän sitä tiviimmin. Että se olisi... Mutta no, kun ei sitä nyt ole, niin tehdään näin tietenkin. Että... Et musta on ollut hirveän tärkeää, että meidän tiimissä on ollut molempaa sukupuolta. Niin naisvaltainen ala kuin tämä onkin, niin on ollut hirveän tärkeää, että meidän välinen yhteistyö ja se, että koska kuitenkin yhä siellä ekalla, toukalla, kolman luokalla vieläkin on, niin kuin, että kun joutuu pojan kanssa tekemään, niin se on vähän näin. Mutta meillä, mun mielestä meillä on aika paljon kuitenkin niin kuin se, että ne tekee keskenään ja että ei ole sitä sellaista, että en kyllä pojan kanssa tee tai en tytön kanssa tee. Että... Oikeastaan voisi niin kuin tosi paljon ruveta odottaa niitä, että mieluummin odottaisiin niitä vähän enemmän, että silloin me niin kuin voidaan niin kuin testata oikeasti. Niin joo, et joo, nyt, se on. Että nyt tämä on niin kuin monessa kohtaa käynyt näin, että ne yllättää meidät. Niin, silloin me odotettu nyt liian vähän. Niin, nimenomaan joo. Me ollaan hirveän usein itse asiassa ollaan niin, käynyt, että hei, että meni näin hyvin, niin noin hienosti osa sitä. Sitä täytyy varmaan oikein niin kuin mietiskellä, että heittäytyy vaan vielä enemmän. Että kyllä, kyllähän se... Meidän tavoite olikin, että kuudennella on niin tosi hieno porukka, mutta ne rupeaa nyt jo osaamaan tuollaisia työtapoja varmaan. Niin. Meitä helposti voidaan kritisoida, että eihän kaikki voi olla kivaa tai vapaaehtoista. No ei tietenkään voikaan, mutta se on tavallaan sellainen hirveän paljon koulussa oletus, että kun täällä on niin kuin ikävää ja sitten pitää pakottaa jotenkin. Että kyllä mun mielestä me oltiin hirveän oikeasti siinä heti aluksi, kun otettiin se korkea motivaatio niin kuin lähtökohdaksi. Lapsilla on hyvä motivaatio, kun ne tulee kouluun ja pitäisi säilyttää. Että kuitenkin, että jos nyt kyllä mun mielestä niin kuin useimmissa töissä täytyisi olla niin, että haluaa tehdä. Niin, että kyllä se on väärä lähtökohta, jos yli puolet hommista on sellaista, mikä on niin kuin ikävä tehdä. Että silloin, että ei se, musta on hyvä, että kyllä se ideologia pitäisi olla, että oppiminen on, että kyllä ihminen niin kuin haluaa oppia. Niin, että ei me olisi muuten niin kuin päästy puista mihinkään, jos ihminen olisi halunnut oppia. Että kyllä se, kyllä se mun mielestä noiskin näkyy, että ne hirveän usein tekee mielellään. Kyllä. Se on niinku just selvä sitten tavallaan, kun on tommonen, jos on niin sanotusti niinku aika vapaa tai valinnanvaraa, silloin pitää olla se motivaatio. Muuten ne käyttää se lintsauksia ja makailee kirjastosta pihalla. Sitten ne tehtävät pitää olla tuntuu mielekkäiltä. Entäs Lauri ja Kimi, onko teillä molemmilla viikossa tämä kuva? Kun lapset on lähtenyt tekemään yksin parittain tai pienessä ryhmässä jonnekin, niin mun mielestä kuitenkin yllättävän harvoin, kun sä oot mennyt sit sinne katsomaan, että miten hommat sujuvat, niin että siellä olisi ollut mitään sellaista hirveä niin kuin kalapalikki. Että okei, voi olla, että ne eivät ehkä niitä tehtäviä tehnyt. Niillä on voinut olla joku ihan kovinkin henkevä keskustelu menossa siellä. Että se ei mennyt niin kuin riekkumisen puolella, vaan että... Niin, ja mun mielestä siinä vaiheessa, että jos mä niin kuin kuulen, että ne niin kuin siellä tosiaan niin kuin keskustelee ja vaihtaa niin kuin mielipiteitä ja ajatuksia ja kritisoi, niin se on niin vaarallista, vaikka nyt just sitä tehtävää olla tehty. Niin, kyllä, musta on selkeästi menty koko ajan eteenpäin. Että kyllä mä ajattelin, että ensi vuonna ne on niin kuin taas taitavampia. Niin kuin ihan ilman muuta. Että jos ajattelet, että kyllähän siinä ekalla tokaluokallakin tuli kuitenkin niin kuin pettymyksiä tai taka-askeleet niin, just kyllä, siinä, että jostain kirjastosta mennä juokseviin poikin hakemaan. Mutta se on niin kuin, musta se on niin kuin pelihenki. Että se, mitä me puhuttu, että pitää olla mahdollisuus, että lapset saa myös epäonnistua. Niin, ja sitten niin tehdä uudestaan ja uudestaan. Sillä mieluummin sitten kannustetaan ja ehkä ne on myöskin mennyt sillä aika hyvin semmoiset hommat, mistä nämä luokat on niinku yhdessä, tai tämä on iso ryhmä, niin siinä jotenkin tuntuu, että ne haluaa niinku enemmän niinku näyttää tai niinku, nyt tuo niinku tullut se, että niinku osaamista, että ne ei halua enää niinku sosiaalisesti niinku mokata siellä. Niin, joo, siellä on tarvinnut niinku miettimään sitä, että siinä tulee tämä sosiaalinen kontrollikin toimii, joka on keskenään. Joo, kyllä, halutaan näyttää, että meidän niinku ryhmä on ihan hyvä. Joo, että kyllä tässä niin meikäläinen pärjää, että siinä sekin on varmaan aika hyvä. Että sitten tulee mitä julkisempi näyttämä, että tämä on niinku sitä, varmaan osa sitä opetuksen niinku läpinäkyvyyttä, kun nyt puhutaan. Se on niin heidän keskuudessakin läpinäkyvä se toiminta, niin sillä on varmaan omat hyvät puolet, että useampia se puree. Et mä oon niin havahtunut siihen, että mua on niin vähän suorastaan ottanut päähän, kun lapset on omatoimisesti. Sitten niin tajunnut, että hei, et ole vaan onnellinen, että mä oon niin omatoimisesti tehnyt sen. Niin. Kun on tottunut siihen, että lapset ei hirveän herkästi tee, sit kun ne tekee niinkin, niin on melkein ollut vähän sille,
miten se sitten, että hei, tämähän on hyvä juttu, että ne on yrittänyt sitten, että hieno juttu, että olette tehnyt, mutta vähän voi ottaa vielä enemmän selvää, että ei tule mitään pahempaa mutta mukaan. Siinä aletaan varmaan olla kuitenkin niin rajoilla, että voi olla hyvinkin, että kohta ainakin jollakin kohtiin ne yrittää semmoiset, mitä meillä ei ole luultu, tai meidän kuvitelmat, niin sitten just se, että meidän pitää niin kuin omiinkin mielikuvia muuttaa ja niin toimintatapoja niin sen mukaan niin ehkä enemmänkin kuin mitä me on arveltu jossakin kohtaa. Niin, että se ei niin kuin kaikilla alueilla ei edetä tasaisesti, mutta justiin tämä, että kyllä se varmaan meikin tulee ja on ehkä osittain tullut näitä meidän omia rajoja vastaan, että kuinka paljon me niin kuin osataan oikeasti vielä lisää olla niin kuin siinä itse oppimisessa tai siinä yhteistoiminnassa tekemisessä niin taka-alalla. Niin, että se, että ne meidän hienot visiot ja ne, niin ei välttämättä itse ollenkaan kuitenkaan ihan täysin valmiita niihin, niin, mitä niin. Ajattelee, että tosi hienosti. Niin, että ainakin tämän välillä on huomannut, että sitten kun ne lapset on toiminutkin sitä, mitä joskus niin ajateltu, vähän niin kuin, että miten sitä nyt näin niin menee. Joo, mitä sitä olette jo itse täällä aloittanut. niin. Ja sitten niin pitää vaan äkkiä siinä tilanteessa tajuta, että hei, että nyt niin kuin vaan positiivista palautetta siitä, että ihan hyvä. Niin, sitten vaan ikävä joskus joutuvan, niin mutta olisi ihan hyvä. Joo, ja tietysti varsinkin, jos on itsellä joku mielikuva, että miten asia pitäisi edetä, niin siitä niin kuin luopuminen. Tai ainakin sen, että pitää nopeasti arvioida, että miten tämä nyt on mennyt. Joo. Ja jos se on mennyt niin kuin hyvin jollain mittarilla, niin se on ihan ok sitten. Että se on, mä ainakin itse huomaan, kun tietysti opettajana tekee ne mielikuvia, miten asiat etenee. On, no, joo, siis täällä on joku semmoinen tietty systeemi päässä, että näin se menee ja näin se on. Me on nyt näitä tavoitteita asetettu tavallaan sen ekaluokan pohjalta ja niin kuin siitä edetään. Et nyt jotenkin ehkä aletaan siirtyä jotenkin, no nyt okei, meidän tiimikin vielä muuttanut kokoon. Ei ole enää tiimiä, kun ollaan kohta me vain kaksista. Et tarvii ehkä ensi syksynä niin kuin jotenkin eri lähtökohdista alkaa miettiä näitä tavoitteita. Nyt tää on ollut vähän sellaista vanhan kertaamista ja silloin niin kuin onnistutaan samoissa ja ei onnistu niin hyvin samoissa. Kyllä toi justiin toi, että ehkä voisi enemmän, nyt me joudutaan käyttämään, että oppilaitos pystyisi käyttämään enemmän vielä hyödyksi heidän niin kuin osaamistaan. Tätä, tavallaan tästä parityöstä enemmän tämmöiseen yhteistoiminnalliseen oppimiseen ehkä se olisi yksi juttu, mitä, koska se näytti, että ne muutamat kerrat kun niitä tehtiin, ne meni hyvin. Että sitä voisi tehdä enemmän, että sitä me puhuttiin. No sitten on tämä niin kuin tämä meidän ikuisuuskysymys on tämä meidän keskeinen, niin kun, että meillä olisi mahdollisuutta. Se voi olla niin kun, käydä arviointi- ja suunnittelukeskusteluja, että sellaista aikaa tulee sitten paremmin päivälläkin, kun oppilaat tekee omaa työtä ja me omaa työtä. Että tätä työjakoa voi jonnekin tunteena tehdä ehkä paremmin. Tämmöisessä liikuntavihkossa on kiinnostanut se, että mitä me silloin keväällä sulle puhuin, että on se vihko, missä on periaatteessa niin kun eri lajit ja lapsi niin kuin itse sitä täyttää ja siellä on aina niin kuin periaatteessa joko yksi tai kaksi saraketta. Yksi eka sarake on se, että mä suoritan tämän jutun. Mitä se sitten meidän niin kuin näkökulmasta onkin, että millä tavoin se laji nyt on sitten suoritettu. Mutta se, että mä olen niin sanotusti suoritettu ja sillä selvä. Ja jos lapsi haluaa asettaa itsellensä jotakin tavoitteita, silloin on toinen sarake siinä, että yleisurheilussa tämmöiset ja tämmöiset tavoitteet. Ja sitten se itse niitä täyttää, se voi niin kuin seurata ja samalla myöskin niin opettele hirveän hyvä semmoinen seuraus niin kuin vihko, että katsoa, että on ollut tämmöisiä tavoitteita ja on näihin tavoitteita niin saavutettu, päästy ja näin poispäin. Mulla on itse joskus muinoin 70-luvulla lopussa ollut sellainen. Ja mä muistan, että se oli hirveän tärkeä. Se oli niin kuin kiva, kun sä itse asetit niitä tavoitteita. Mä muistan, että aina hirveän usein kävi muuttamassa siellä, että kuulassa ei kun 20 senttiä lisää ja sitten taas seuraavalla kerralla niin kuin hulluna yrittämään. Miten hyvä tuntuu, että jes, mä saavutin sen ja sä ajat taas muuttaa sen vihkoon sitä. Että jotenkin sieltä varmaan joku kumpuu tämmöinen ajatus. Mutta sitten se, että liikunta kuitenkin on semmoinen aine, että lapset on niin erilaisia siinä, että on nimenomaan se, että sen idea olisi niin kuin se, että jokainen niin kuin voisi laittaa sen, että mä olen niin kuin suorittanut tämän jutun. Että se on niin kuin se pääpointti siinä. Ja sitten vain ne, jotka niin kuin haluaa erityisesti ne, tämä Jokikorpilan Leenan varastettu idea vuodelta 70 ja jotain. Mutta sillä on ollut hyvä vaikutus, että mä muistan itse, että se oli hirveän tärkeä juttu. Ideana se, että lapsi niin kuin selkeyttää sitä, ehkä sitä omaakin niin kuin tekemistänsä siellä koulussa ja se, että
ottaa niin kuin vastuuta, että kun mulla on jotain löysää aikaa, niin se ei tarkoita sitä, että mä voin niin kuin sen sitten, voi olla joku ihan mielekäskin juttu, mitä mä sitten silloin, että voi ottaa niitä vihkoensa esiin ja miettiä niitä ja lisätä sinne. Ja se olisi semmoinen niin kuin aika omatoiminen juttu, ettei niin kuin opettaja, että no nyt otamme liikuntavihkon esiin ja kaikki laittaa nyt sitten sinne, että mikä minun tavoite on kuulan työnnössä tänä syksynä. Vaan että se, että se on niin kuin se, no niin, niitä mun omia juttuja, vihkoja, ja niitä mä voin niin kuin käydä. Että totta kai opettaja varmaan joutuu vähän muistuttaa, että olet tietysti käynyt siellä. Ja, mutta sitten esimerkiksi jotain tämmöisiä tehtäväkansioita, niin että niinku, että ne motivoituisi tekemään niitä niinku ihan sillä periaatteessa niinku vapaa-ajallakin. Kyllä mä olen edelleen sitä mieltä, että me ollaan onnistuttu tuossa korkean motivaation ylläpitämisessä. Että se on, tuntuu, että kauhean mielellään ne tulee kouluun ja että maanantai on kiva päivä. Musta se maanantais voi mitata aika paljon. että jos ne on iloisia naamuja maanantaina, niin se tuntuu tosi hyvältä. Tai niin kuin asiat pitäisi ollakin, etteihän tämä ole mikään rangaistuslaitos. Ja sitten, no niin, meillä oli tuo perinteisesti oppikirjan käytön vähentäminen. Siinä me tietenkin onnistuttiin, kun me ei niitä hankittu. niin meillä sitten paljon ollut oppikirjoja. Ei se oikeastaan mitenkään, ei ainakaan mitenkään haitannut meidän työtä. Et oikeastaan niin kuin hirveän äkkiä tottuu siihen, että mä en mitenkään kaipaan niitä. Se kyllä tuo sellaista väljyyttä ihan tosi paljon, että antaa aikaa, että se on ollut hyvä. No sitten meillä oli tuo vanhojen työtapojen arviointi ja uusien löytäminen. Siihen itse asiassa me ollaan edetty kyllä siinä. Vähän niin kuin huomaamatta, että just tässä kevään kuluessa varmaan näitä tämmöisiä uusia työtapoja voisi olla just tämmöiset yhteistoiminnalliset työtavat. Että tavallaan niin kuin pari ja ryhmätyön lisäksi tulisi tämmöistä yhteistoiminnallista työtapaa. Mikä on niin kuin paljon enemmän sellaista jotenkin sillä lailla, että sehän tarkoittaa, että siinä niin kuin muodostuu kaikkia ryhmiä ja tapahtuu sitä oppimista niin kuin vielä vähemmän säänneltyä. Jos meillä on paria ryhmätyä, niin meillä on usein ollut selkeä niin kuin tehtävä ja semmoinen, että niin kuin nimenomaan se tulos niin kuin selkeä, mikä on niin kuin valmista. Et ehkä vielä enemmän sitten, tietysti tehtävä pitää antaa selkeästi, mutta siinä voi olla, niin kuin, tulokset voi olla sitten niin kuin eri tasoisia. Nyt kun on tämä niin kuin puoliväli, meillä on tämmöinen niin puolimatkan krouvi tässä, niin tässä voisi tavallaan niin kuin laittaa niin kuin tavoitteita vähän eteenpäin, sitten 3 vuotta eteenpäin. Et oikeastaan niin kuin, mehän oli vähän tietenkin, että tämä eka 3 vuotta niin tämä alkuopetus, niin se on, niin kuin, jos nyt ajattelen 3 vuoden aika kuitenkin toteutunut, että niin perusasiat on aika, ja sitten on tosi kiva, kun lukutestit oli ja noinakin, että ne on niin kuin ne osaa. Sitten meidän tässä vaan niin nyt on ehkä sit miettiä, että mitä muuta me halutaan, että ne osaa. Siellä on vähän niin tarkennettuna. Ehkä vielä nyt kiva nähdä sitten, jos päästään vähän enemmän tuohon virtuaalityöympäristöön, että mitä siellä tekee, että oppilaat voi dokumentoida toivottavasti niin tehokkaammin ja paremmin ja seurata niin omaa edistymistään. Mielestäni se on ollut myös onnistunut aika hyvin kuitenkin se, vaikka mä olisin voinut enemmänkin sitä itsearviointia, mutta hirveän vaivattomasti ne arvioi itseään. Ja, niin kuin, ja sitten ehkä porukankin toimintaa, että se on tosi hienoa. Elämä on yhtä oppimista. Hei!
Noin paljon. Eikä toi taajassa viitti maa. Hyvää huomenta! Kukas teistä viime keväänä oli se onnellinen, joka voitti hymytyttö tai hymypoika patsaan? Pekka. Oliko Pekka? Okei. Muistatteko te vielä, mikä on tämmöisen hymytyttö tai pojan patsaan niin kuin saajan kriteerit? Millaiselle oppilalle semmoinen? Iloinen ja hymyilee koko ajan. Iloinen. Auttaa muita. Janne. Ahkera. Ja nyt sitten meidän pitäisi tosiaan miettiä ja pohtia jokaisen omalla kohdallaan, että kuka tässä meidän luokan tytöistä on semmoinen, joka täyttäisi nämä kriteerit. Nyt mennään paikoille. Mä jaan teille paperit. Ja jokainen miettii nyt vähän aikaa, että kuka se voisi olla. Pekka, kuka on teidän pöydän pomo tulee hakemaan täältä? Joo ja Silja. Teemu. Teemu. En varmaan ärsytä. Mä istun vieressä ja sanon, mene veteen, vaikka mä en kato ees sieltä. Kaverinkin kanssa vähän siitä, mutta muista, että se on sun oma päätös, sun oma valinta. Ja kun olet valinnan tehnyt, kirjoitat sille paperille ja tuot mulle. Mä muistutan, että mullahan on sit semmoinen pieni oikeus vaikuttaa äänestystulokset. Eikä haittaa, jos mä oon vienyt oma opiskelupäiväkirja kotiin. Hyvä päivä. Kuka mun siisti tuli? Tiina! Pitikö sä sitä yhdessä? Olet vaikka. Kahteen on. Upea melkun kanssa. Jome. Mikä se on? Kirho. Ei hajuakaan, en ole kirho. Mun toi meni rikki. Toi melkein rikki. Pari tyhjää sivuja. Siihen se nyt rikkinäisyydestä voi olla. Mullahan olisi muuten täysin nelonen. Saakohan kulkee kirjoa? Mulla on paketa. Ihan kuin jäänyt. Ihan kuin Iitu. Mitä mäkin? Hei, jää se, ei vitsi sulle ottaa sitä. Hei, tässä on. Tiedän tätä just joo. Tos on se. Siitä kun. Mä en usko, että loppuu koulu. Miauta. Tuntuu siltä, että niinku, olisi niinku vielä 1000 viikkoa koulu, vaikka onkin vaan niinku, no, niin vähän. Yeah.
30, 40, 50, 60, 70, 80. Hei Henkka, Henkka. Hei Tuokki, mennä nyt. Missä me haluatko tyttöä palloa? Ei kun Rauno lohti, jos haluu laina. Rosa, ootko ihana? En. Miksi et haluaisit äkkiä käydä heittämään roskaksi? Sä oot niin ihana aina. Ai. Niin olet! Ei me vaan ainakaan penkkistä voida olla. No niin. Hei, on noin lomakin palloa. Ei ole. Eikä. Niillä on vaan yksi ja pojat, niiden luo olla pojat. Joo, mun niin, ne lainaa sitä. Mä olisin ainakin halunnut olla. Mut hei, oikeesti, antakaa niidenkin vähän aikaa hei. Mut niille ei oo palloa. Me annettiin viime viikolla niille. No hei, ne varmaan tarvii sitä johonkin. No se on meidän pallo, me ostettiin sinne tää luokkaan. Niin. Niin ostettiin. Väliin. Me osaamme. Meillä on ihan varmaa. Keltä sä oot on kuullu? Mun kaveri. Hei nyt muuten, kun sulla on tää kirjastokortti, niin sit voidaan käydä lainaa kirjoja. No paitsi pitäisi ilmoittaa, kun mä oon muuttanut silloin, kun mä saisin. Eli siis sä oot sanonut, että se on hävinnyt. En mä oo sanonut mitään sinne. Ai joo. Pitää vähän ilmoittaa myöhästä semmoset. Mikä? Et mä oon muuttanut siitä toiseen paikkaan. Missä mä nyt asun. Niin sitä pitää ilmoittaa, jos sä muutat, niin silloin se pitää ilmoittaa sinne. Osoite numero. Se vaihtuu. Ai joo. Mä en oo tiennyt. Niin, ainakin näyttäis nää lukee. Ai joo. Missä se reittäjä on? Ah, tuolla. Se saattaa. No, katso valmis. Aina kun sä oot osun vissiin 4 kertaa ilman. 3 ja 4 on semmonen kiva pomppi. Okei. Okay. Okei. Mä oon vähän paljon. No ei kukaan säppä syntyvässä. Eikö mä oon vähän paras? No kuka on sun puolesta vähän aikaa? Et pelaa voittoja vastaan. Mä pelaan Isabelia vastaan. Ei pääs kun voittaja vastaan. Miten mä pelaan Juusoa? Ei pääs kun voittajia vastaan koko ajan. Niin just voittajia vastaan. Mä pelaan eka voittavasti sitten. Eikä mä otan silleen. Eikä! Se olisi reilumpaa näin. Se on niinku tournament mode. No niin, tournament mode oli sellainen. Kato, kun minä ja sinä olette yksi pari, voin sanoa. Ihan pakko. Ja minä ei sen yksi pari, ja niiden matsien voittajat pelaa vastakkain. No. Ottakaa nyt nopeasti vaan selvittää, että kello ylimääräinen. Niin. Eli Rosa ei tarvitse. Me ei tarvitse näitä. Okei, no hyvä. Okei, no niin. Eikä se on sitten jaettu, ja sitten nämä historian tehtävät. Niin. Nyt täällä lukee, että ne on näiltä sivuilta. Ja sitten täällä on 13 varsinaista tehtävää. Viimeksi kysytään, mikä oli kiinnostavin tehtävä ja miksi. Jokainen vastaa omalle paperille ja laittaa numeron ja vastauksen. Saatko vastata ryhmittäin silleen? Mutta saa tehdä yhteistyötä tietenkin. Te voitte jakaa näitä tehtäviä tai tehdä pareita. Nyt näitä on suunnilleen 2 lappua ryhmää kohti. Et ei kaikille omaa. Et miettikää, missä porukassa teettekö te koko ryhmän kanssa vai jakanutte. Mutta nämä menee siis sillä niin kuin nyt kun on aika iso alue, nämä menee järjestyksessä. Et mä oon sillä helpottanut. Et kun aloitat 170 sivulta, niin tämä menee sitten